No niin, oikein hyvää huomenta ja terveisiä Espoosta. Ja kiitoksia pastori Sami ystävällisestä kutsusta ja konsuli Mäkiläsen neuvottelemisesta. Olimme itse asiassa ystäväni Peter Didriksenin kanssa täällä marraskuussa 2018 ja silloin sain myös puhua täältä samalta paikalta. Eli mukava olla jälleen täällä takaisin. Puheeni nimeksi annoin, kun sitä kysyttiin, Raamatun profetiat ajassamme. Ja tuo teema on itseäni vaivannut hyvin myönteisellä tavalla, haastavalla tavalla, monella tavalla noin 20 vuotta. Isänpäivänä, suomalaisena isänpäivänä marraskuussa 2005 Jumala teki intervention omaan elämääni ja siinä interventiossa hän osoitti minun elämässäni. Olin ajatellut, että olen melkoisen hyvä kristitty. Niin hän osoitti asioita, jotka ymmärsin, että eivät häntä miellyttäneet. Ja jouduin käsittelemään niitä asioita, tekemään niistä parannusta. Ja yllättäen sen seurauksena sain suunnattoman innostuksen lukea Raamattua uudelleen nimenomaan profeettojen ja erityisesti juutalaista kansaa koskevien profetioiden kautta. Ja näistä olen näiden kohta 20 vuoden aikana puhunut aika paljon ja niinpä tänäänkin. Olin lokakuun 6. päivä 2023. Olin Järvenpään luterilaisen kirkon Israel-illassa puhumassa. Ja puhuin Israelista, puhuin profeetoista. Ja päätin sen puheenvuoroni siellä psalmin 83, siitä jakeet 3 ja 3-5. Sinun vihollisesi riehuvat, nostavat uhitellen päätään ja punovat juonia omaa kansaasi vastaan, vehkeilevät sinun suojattiesi pään menoksi. He sanovat, me tuhoamme teidät, tehdään loppu koko kansasta niin, että Israelin nimikin unohtuu. Ja siinä puheeni lopulla, kun tämän luin, sitten kerroin, että juutalainen kansa on noista psalmin kirjoittaja Daavidin ajoista kohta 3000 vuoden ajan joutunut kohtaamaan sitä uhkaa ja tuhoamisvimmaa, joka heidän naapureiltaan on tullut. Ja sitten sanoin, että viimeksi tällainen suuri yritys tuhota tuo kansa tapahtui 80 vuotta sitten holokaustissa. Seuraavana aamuna, lokakuun 7. kun heräsin, avasin kännykkäni, katsoin viestejä, järkyttäviä kuvia Israelista. Kuinka Hamas oli hyökännyt Gazasta sinne Israelin puolelle ja pikkuhiljaa päivän aikana sitten selvisi se, että he olivat murhanneet 1300 ihmistä, ottaneet noin reilu 300 panttivankia ja tuhansia Hamasin taistelijoita oli soluttautunut Israeliin ja Israel oli paitsi hälytystilassa niin aivan sekaisin tuohon tilanteeseen. 2 asiaa 3000 vuoden välillä. Daavidin psalmi, jossa hän kertoi, siteerasi vihollisiaan, me tuhoamme heidät, tehdään loppu koko kansasta niin, että Israelin nimikin unohtuu.
Tammikuussa vietetään kansainvälistä holokaustin uhrien muistopäivää, tammikuun 27. päivä. Ja Suomessa toimin holokaustin uhrien muisto ry varapuheenjohtajana, ja meillä on tapahtuma nimeltä Holokaustin muistoviikko, joka alkaa 20. tammikuuta, päättyy 30. tammikuuta, 11 päivän muistoviikko. Ja nuo alkamis- ja loppumispäivät on sillä lailla merkityksellisiä. Siinä tuo 20. tammikuuta on muistopäivä vuodelle 1942, jolloin Berliinin esikaupungissa Wannsee pidettiin niin sanottu Wannseen konferenssi, jossa tehtiin suunnitelma juutalaisen kansan tuhoamiseksi. Olen käynyt tuossa paikassa ja siellä on seinällä suurennettuna se asiakirjakopio, jossa oli kaikki Euroopan kansat lueteltuna ja heidän juutalainen väestönsä. Ja tuolla 20. tammikuuta 1942 syntyi päätös juutalaisen kansan totaalisesta tuhoamisesta. Niin, että heidän nimensäkin unohtuu, niin että Israelin nimikin unohtuu. Tuo muistoviikko päättyy 30. tammikuuta, joka on taas muistopäivä tai kuka sitä nyt haluaa muistella, mutta Hitlerin valtaan nousulle 30. tammikuuta 1933, jolloin tämä hulluus alkoi. Mutta ystävät, me näemme, että Raamatulla on relevanssia merkitystä tänä päivänä. Se, mitä Jumalan sanaan on kirjoitettu, se elää edelleen, se on voimallinen, se on voimassa edelleenkin. Ja itse asiassa tuo alkuteksti, jonka Peter Mäkelä tuossa luki, Jesajan 43. luku, joka itse asiassa on osa ja piti olla osa tätä saarnaa, niin se hieman myöhemmässä vaiheessa. Mutta en tiedä, kiinnititkö huomiota siihen, kuinka ajankohtainen tuo Jesajan 43. luku on. Ja nyt näin sanoo Herra, joka sinut loi, Jaakob, joka sinut muovasi, Israel. Älä pelkää, minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. No me kristitythän otamme usein vanhasta testamentista tämmöisiä mannalappu-aiheisia asioita ja ne tuntuvat hyvältä ja haluamme omistaa sen ja luemme tuon, että näin sanoo Herra, joka sinut loi, ja sitten omistamme sen itsellemme. Emmekä niinkään välitä siinä, että siellä puhutaan Jaakobista ja siellä puhutaan Israelista. Ja varsinkin kun hän sanoo, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Niin ai että, eikö tunnu hyvältä? Mutta ei tätä ole meille kirjoitettu alun perin. En tokikaan väitä, etteikö Jumalan sana voisi olla kerroksellinen, että me voimme poimia sieltä rusinoita pullasta ja nauttia niistä. Mutta tämä Jesajan ilmoitus on kirjoitettu Israelin kansalle. Ja erityisen konkreettiseksi nuo ensimmäiset jakeet tuosta Jesajasta tulee jakeesta 5 eteenpäin. Idästä minä tuon sinun sukusi, lännestä kokoan sinut. Minä sanon pohjoiselle, anna tänne, ja etelälle päästä irti. Tuokaa kaukaa minun poikani takaisin, maan ääriltä tyttäreni. Tuokaa jokainen, joka on kutsuttu minun nimini, jonka olen kunniakseni luonut, muovannut ja valmiiksi tehnyt. Keitä ovat nämä pojat ja tyttäret, joita pohjoisesta ja etelästä ja idästä ja lännestä Jesaja ilmoittaa, että heidät tuodaan takaisin? Jeesuksen aikana Israelissa asui noin 2,5 miljoonaa juutalaista.
Roomalaisten hyökätessä vuonna 70 Jerusalem tuhottiin, temppeli tuhottiin ja juutalaiset, jos heitä ei tapettu, heidät ajettiin pois maasta. Israelilaisen tunnustetun väestötieteilijän Sergio della Bertolan mukaan Israelin maassa asui vuonna 1690 enää 2000 juutalaista. 1800-luvun puolessa välissä, niin kuin ehkä koulusta muistatte, syntyi kansainvaellukset. Tämmöinen kansallisaate nousi, kuten myös Suomessa. Ihmiset halusivat muodostaa omia kansallisia yhteisöjään, ja tämä tapahtui myös juutalaisen kansan keskuudessa, joka oli hajallaan eri puolilla maailmaa jo tuolloin. Suurimmat juutalaisväestöt asuivat Venäjällä, Puolassa, joka oli osittain osa Venäjää, ja siellä sun täällä. Mutta siis vuonna 1690 Israelissa asui vain 2000 juutalaista. Nyt vuodenvaihteessa tehdyn väestölaskennan mukaan Israelin väestö on 10 miljoonaa, joista 8 miljoonaa juutalaista. Jumalan ilmoitus vuosi tuhansia sitten, ystävät, toteutuu meidän silmiemme edessä. Se kehotus, jonka Jesaja antoi, tuokaa kaukaa minun poikani takaisin maan ääriltä tyttäreni. Tällä hetkellä virallisen juutalaisen väestölaskennan mukaan maailmassa on noin 15 miljoonaa juutalaista. Heistä 8 miljoonaa Israelissa. Täällä Yhdysvalloissa noin 4-5 miljoonaa. Iso-Britannia, Ranska, Venäjä, Ukraina, suurimmat Euroopassa. Jumalan lupaus on tuoda heidät takaisin. Ja maailman historiassa ei ole mikään muu kansa, joka on käytännössä tuhottu ja hajotettu, ajettu pois maasta, ole kyennyt palaamaan omille asuinsijoilleen, elvyttämään tuhansia vuosia sitten puhutun kielen, uskomaan tuhansia vuosia sitten kirjoitettuihin teksteihin. Ja vieläpä niin, että he toteuttavat sitä suurta käsikirjoitusta, jonka Raamattu tänä aamuna päivän tekstissä meille tarjoaa. Moni sanoo, että niin, mutta nämähän ovat vanhan testamentin tekstejä. No entäs sitten, jos ne toteutuvat meidän silmiemme edessä? Ja emmekä me usko ja emmekä me lue juuri vanhan testamentin tekstejä jokaisessa Jumalan palveluksessa, vanhaa ja uutta. Israelin merkitys meidän taivaalliselle isällemme on hämmentävän kiistämätön. Jos sitä esimerkiksi ajattelee Raamatusta löytyvien erisnimien kautta. Useimmiten Raamatussa esiintyvä erisnimi on Jumala, joka vuoden 1992 käännöksessä on 4119 kertaa. Toiseksi eniten mainintoja on sanalla Israel 1537. Sen jälkeen tulee Jeesus 1400 ja Daavid 858. Ja Daavidin jälkeen Jerusalem 791. Ja hänen perässään Mooses, Egypti, Jaakob ja niin edelleen. Paavali 194, Pietari 164.
ja Sion 143. Mutta keskeiset erisnimet, jotka liittyvät Israeliin, Israelin kansaan, siis Israel, Jerusalem ja Sion, ovat yhteensä noin 2500 kertaa Raamatussa. Mielenkiintoista on, että sana synti on 564 kertaa, pelastus 71 kertaa, risti 36 kertaa, kaste 48 kertaa. Eli tämmöistä statistiikkaa olen tässä 20 vuoden aikana harrastellut. Ja ajattelen näin, että jos sinulla on joku asia tärkeä, josta haluat puhua seurakunnassa tai perhepiirissä tai rotareissa tai missä sitten liikutkaan, niin eikö se, mitä sinun suustasi ulos tulee, niitä sanoja kerro ystävillesi ja ympärillesi sen, mikä on sinulle tärkeää. Ja ystävät, tämän pohjalta minä väitän, että Israel on Jumalalle rakas. Se on merkityksellinen. Sellainen hämmentävä kokemus itselläni muutaman vuoden takaa oli tilanne, jossa kävin keskustelua näistä Raamatun profetioista. Ja hyvin merkittävässä seurakunnallisessa tehtävässä ollut henkilö, sitten kun kävimme keskustelua, niin hän kysyi minulta, että uskotko sinä aivan oikeasti kaikki Raamatun profetioihin? Ja olin vähän hämilläni ja kysyin, että anteeksi kuinka? Ajattelen, että nyt varmasti kuulin väärin. Ja hän toisti tuon kysymyksen. Uskotko ihan todella kaikki Raamatun profetioihin? Ja kysyin häneltä, että kun noin kysyt, niin millä perusteella itse ajattelet, että mihinkähän Raamatun profetioihin kannattaa uskoa ja mihinkä ei? Ja hän ei oikein osannut vastata siihen. Meillähän kristityillä on vahvasti mielessä tietyt, ja varsinkin pastoreilla, jotka meitä opettavat, muutamat vanhatestamentilliset jakeet, jotka ovat Kristus Messias profetioita. Jesaja 53 kuvaa kärsivää Kristusta, joka kuvaus on käsin kosketeltava Jeesuksen kärsimyksestä, hänen merkityksestään, siitä, että kuinka hänet uhrataan meidän tähden. Miikka 5 profetoi Jeesuksen syntymää Betlehemissä. Nämä ovat meille luotettavia profetioita. Mutta yllättäen, kun me tulemme juutalaisen kansan ja Israelin kanssa tekemisiin, niin jopa merkittävä osa aikamme kristillisistä vaikuttajista, eri kirkkokuntien edustajista kyseenalaistaa Israelin merkityksen tässä ajassa. Ja itse olen ajatellut näin, että kun me tunnustamme uskovamme Isään, Poikaan ja Pyhään Henkeen, kukaan meistä ei ole häntä nähnyt. Kukaan meistä ei ole häntä koskettanut. Olemme vain lukeneet Raamatusta ja meillä on varmasti monella tunnekokemus rukouksessa ja hengellisissä tilaisuuksissa, että Jeesus on totta, Jumala on totta ja Pyhä Henki on totta. Eikö totta? Mutta kukaan ei ole näytä mulle todisteet Jeesuksesta. Sitten kun tullaan juutalaisen kanssa ja Israelin kysymykseen, viimeisten 2 vuoden aikana, 1,5 vuoden aikana et ole yhtä ainutta uutislähetystä voinut katsoa, jossa nämä sanat, jotka Jumala on kirjoittanut, siitä, että tuon kansan ympärillä on vihollisia, jotka haluavat tuhota sen niin, että sen nimikin unohtuu. Niin tämä konkretia, joka näkyy karttakirjasta, joka näkyy CNN:ltä, Yleltä, niin sen me kyseenalaistamme, tai monet meistä kristityistä. Ja se on minusta hämmentävää. Olin 2008 ensimmäisellä liikematkalla Kiinassa ja tapasin siellä kiinalaisia
liikekumppaneita ja olimme sitten yhtenä iltana illallistamassa. Ja he sitten kyselivät minulta kaikenlaista Suomeen liittyen ja kysyivät sitten uskonnosta, että oletko sinä uskovainen? Ja olen. No, mikä uskovainen sinä olet? Mä sanoin, että kristitty. No, minkälainen kristitty sinä olet? Mihinkä kirkkokuntaan sinä kuulut? No, minä kuulun helluntaiseuraan. Ja he jatkoivat tätä haastattelua siinä. Eräs pariskunta siinä, joka oli sitten luvannut viedä minut hotellille tuon illallisen jälkeen. Siinä kun menin heidän kanssa autoonsa, niin tämä kaveri ei käynnistänytkään autoaan. Ja hän kääntyi minulle takapenkille sinne näin ja sanoi, että kerro minulle yksi asia, mikä kertoo, että Raamattu on totta. Ja ilman minkäänlaista harkintaa vastasin hänelle, look at Israel, katso Israeliin. Ja sen jälkeen pidin ehkä 10-15 minuutin monologin. Kerroin sen, mitä silloin ymmärsin Raamatun ilmoituksesta suhteessa Israeliin. Siis tämä oli 3 vuotta sen jälkeen, kun Jumala oli tuon interventionsa tehnyt. Ja kun olin aikani siinä puhunut, niin tämä kaveri sanoi mulle, että hei, että sä sait nyt lukemaan Raamattua. Sitten mentiin. He toivat minut Shanghain yhteen korkeista Hilton hotelleista ja siinä sitten menin hissillä ylös. Taisi olla 33. kerros ja tulin huoneeseen siinä oli huoneessa ihan lattiatasoon asti oleva ikkuna ja Shanghain valot siinä välkkyivät silmieni edessä. Ja oli siunattu olo, kun oli saanut käydä Kiinassa kiinalaisen kanssa keskustelun Raamatusta ja Jeesuksesta ja Israelista. Yhtäkkiä mieleeni nousee Raamatusta jae, joka löytyy Matteuksen evankeliumin 22. luku 29. jae. En silloin sitä aivan sanatarkasti muistanut, mutta kaivoin sitten kännykästäni Raamatun ja se ajatus on oikeastaan ollut aivan keskeisiä kaikissa, paitsi omassa elämässäni, myös kaikissa puheissa, joita olen siitä sen jälkeen pitänyt. Jeesus vastaa saddukeuksille ihan toisarvoiseen kysymykseen, kun he kävivät keskustelua siitä, että jos on ollut niin ja niin monta kertaa naimisissa ja sitten menee taivaaseen, niin kenenkäs kanssa sitten ollaan naimisissa. No se kysymys ei ollut oleellista, mutta se mitä Jeesus vastasi oli oleellista. Te kuljette eksyksissä, koska ette tunne pyhiä kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Te kuljette eksyksissä, koska ette tunne pyhiä kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Ja nythän oli mielenkiintoista, siis Jeesus vastasi näin. Eihän tuolloin ollut apostolien tekoja, eikä ollut evankeliumeita, eikä Paavalin kirjeitä, eikä ilmestyskirjaakaan, vaan mihinkä Jeesus osoitti? Lakiin ja profeettoihin. Ne olivat Jeesuksen mielestä merkityksellisiä. Ja ilman niiden tuntemista nämä saddukeukset, jotka jollakin tasolla varmasti mielestään olivat niin kuin kirjoitusten tuntijoita, niin saivat tuta, että he eivät kuitenkaan tunteneet kirjoituksia. He kysyivät epäoleellista ja se heidän kysymyksensä osoitti sen, että he eivät tunteneet kirjoituksia. Jeesus puhuu profeetoista ja profetioista paljon. Luukas 18:31. Jeesus kutsui 12 opetuslastaan luokseen ja sanoi heille, me menemme nyt Jerusalemiin. Siellä käy toteen kaikki se, mitä profeetat ovat ihmisen pojasta kirjoittaneet. Eli juuri, ehkä nimenomaisesti se Jesaja 53, kärsivä Kristus, kärsivä Messias.
Luukas 21:22 Jeesus sanoo, kaikki mitä on kirjoitettu käy toteen. Luukas 24:44 Jeesus sanoi heille, tätä minä tarkoitin, kun ollessani vielä teidän kanssanne puhuin teille, kaiken sen tuli käydä toteen, mitä Mooseksen laissa, profeettojen kirjoissa ja psalmeissa on minusta kirjoitettu. Ja Paavali kirjoittaa roomalaisille, kaikki mitä pyhät kirjoitukset sisältävät on kirjoitettu meille opiksi, jotta saisimme siitä kestävyyttä, lohtua ja toivoa. Roomalaiskirja 15:4. Jumalan ilmoitus on kokonaisvaltainen ja siitä meidän ei tulisi ottaa yhtä ainutta kirjainta, sanaa, jaetta, riviä, lukua pois. Ei kiusallisintakaan sellaista. Ja sen sanon nimenomaan siitä henkilökohtaisesta näkökulmasta ja kokemuksesta, että nyt kun 20 vuotta olen tutkinut sen intervention jälkeen nimenomaan niin kuin Jumalan antamana tehtävänä tai taakkanakin juutalaisen kansan historiaa. Muutama vuosi sen jälkeen, kun aloitin Raamatun lukemisen, halusin selvittää, että pitääkö tämä juutalaisen kansan profeetallinen ennustus, mikä Raamatun kanonissa on esitetty, pitääkö se historiallisesti paikkaansa. Tilasin Amazonista valtavan määrän juutalaisen kansan historiaa, kansainvaelluksia koskevia teoksia. Ja kun niitä olin kahlannut läpi ja katsoin ikään kuin valoa vasten Raamattua ja historiankirjaa. Ja ne menivät yhteen. Se oli jotenkin niin kuin ajatuksena siitä, että vaikka me kristityt Raamattua arvostammekin, niin emmehän nyt me nyt siihen niin kuin historiallisena dokumenttina tokikaan aivan yksityiskohtaisesti usko. Mutta juutalaisen kansan kohdalla, ystävät, tämä menee yksi yhteen. Sen jälkeen, kun olin ensin rakentanut tätä omaa käsitystäni raamatulliselle pohjalle ja historialliselle pohjalle, siihen tuli kolmantena poliittinen ulottuvuus, mikä alkoi sieltä kansainvaelluksesta ja kansallisuusaatteen noususta 1250-luvulla, jolloin muutamat juutalaiset merkittävät vaikuttajat, jotka olivat aivan levällään ympäri maailmaa, yksittäisiä. Ja yhdessä kristityt valtiomiehet, liikemiehet Yhdysvalloissa ja Isossa Britanniassa alkoivat 1800-luvun loppupuolella kokemaan ja ymmärtämään, että nyt on aika juutalaisen kansan palata omaan maahansa. Ja ilman kristittyjen poliitikkojen vaikutusta siihen, että he uskoivat kirjoituksiin, juutalainen kansa olisi edelleenkin levällään. Mutta totta kai siis Jumalan sanan täytyy toteutua. Ja niin kuin Jeesus sanoi keskusteluissa, joka edelsi hänen pettämistään, että näin täytyy tapahtua, mutta voi sitä, kenen kautta se tapahtuu. Tämä on myös tärkeää ymmärtää hyvissä asioissa, että näiden asioiden täytyy tapahtua. Ja haluatko sinä olla mukana niiden asioiden edistämisessä? Se, että Iso-Britannian hallituksessa toimivat henkilöt, Winston Churchill, oli suuri Raamatun ja juutalaisten ystävä. Iso-Britannian ulkoministeri ensimmäisen maailmansodan loppupuolella Arthur Balfour oli Raamatun ja juutalaisten ystävä. Hän kirjoitti niin sanotun Balfourin julistuksen, osoitti sen Ison-Britannian juutalaisyhteisön johtajalle Walter Rothschildille ja kirjoitti, että Iso-Britannian hallitus näkee hyvänä, että Palestiinaan syntyy juutalaisille kansallinen koti.
joka alkoi ohjata Ison-Britannian ulkopolitiikkaa toisen maailmansodan syttymiseen asti, jolloin valitettavasti juutalaisten kysymys heiltäkin unohtui. Täällä päin maailmaa keskeinen henkilö, joka ymmärsi profeetat, heidän sanomansa, oli presidentti Harry Truman, joka oli nuorena miehenä hänen elämänkertansa mukaan, jota minäkin siteeraan tuossa kirjassani Israelin ihme ja presidentti Truman. Hän kirjoitti lukeneensa Raamatun läpi 2 kertaan, ja että häntä erityisesti kosketti Raamatun suuret sankarit ja kertomuksista ilmoitus siitä, että aikojen lopulla juutalainen kansa tulee palaamaan omaan maahansa. Siis tämän hän kirjoitti päiväkirjaansa 1910- ja 20-luvulla. Hämmentävällä tavalla monen epätodennäköisen käänteen kautta hän päätyy presidentti Rooseveltin varapresidenttiehdokkaaksi 1944 pidettäviin vaaleihin. Roosevelt valitaan 4. kaudelleen. Truman tulee varapresidenttinä sitten siihen Rooseveltin apulaiseksi. Oltuaan vallassa 82 päivää Roosevelt kuolee yllättäen 12. huhtikuuta 1945, vain muutamaa viikkoa ennen toisen maailmansodan päätöstä. Truman nousee presidentiksi. Hän saa viestit Euroopasta. Hänen selvitysmiehensä raportoi, mitä on tapahtunut keskitysleireillä, kuinka paljon siellä on juutalaisia selvinnyt hengissä, mitä juutalaiset odottavat. Ja Harry Truman toteaa eläneensä sitä hetkeä varten, ymmärtäneensä, että näin tulisi tapahtumaan, mutta ei varmasti ymmärtänyt, eikä odottanut, että se olisi tullut hänen tehtäväkseen perustaa juutalaisvaltio. Jumalan valinta, osa niistä valinnoista on pakottavia. Hän jostakin käsittämättömästä syystä valitsi juutalaisen kansan valituksi kansaksi. Ja kun aikoinaan erään ystäväni kanssa Israelissa olimme ja siellä kävimme sitten ravintolassa syömässä ja tulimme pois, niin hän totesi mulle, tämä ystäväni, että no ei Jumala valinnut tätä kansaa ainakaan heidän asiakaspalvelutaitojensa takia. Jumalan valinta on suvereeni. Se ei katso sinun eikä minun taitoihin, keskeneräisyyteen, mihinkään, koska hänellä on keinonsa viedä valintansa päätökseen. Toisessa Mooseksen kirjassa 6. luku 7. ja 8. jae. Minä otan teidät omaksi kansakseni ja olen teidän Jumalanne, ja te saatte nähdä, että minä Herra, teidän Jumalanne, vien teidät pois pakkotyöstä Egyptistä. Minä vien teidät siihen maahan, jonka vannoin antamani Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Minä annan sen teille perintömaaksi. Minä Herra. Toinen Samuelin kirja 7.23. Mikä muu kansa maan päällä olisi kansasi Israelin kaltainen? Onko toista kansaa, jota Jumala olisi tullut lunastamaan omaksi kansakseen ja jolle hän olisi itse antanut nimen? Niin kuin mies sitoo vyön vyötäisilleen, minä olen sitonut itseäni koko Israelin heimon ja Juudan heimon, sanoo Herra. Hosea 2.21. Minä kihlaan sinut, otan omakseni ainiaaksi. Minä liitän sinut itseäni vanhurskauden ja oikeuden siteillä, rakkaudella ja hyvyydellä. Minä liitän sinut itseäni uskollisuuden siteen, ja sinä tulet tuntemaan Herran.
Aamos 3, 1 ja 2. Kuulkaa, mitä Herra on sanonut teistä, israelilaiset, ja koko siitä kansasta, jonka hän toi Egyptistä. Vain teidät minä olen ottanut omakseni kaikista maailman kansoista. Sen tähden minä vaadin teidät tilille kaikista vääryyksistänne. Ja en tiedä, oletko keskustellut koskaan juutalaisten kanssa tästä valitun kansan jäsenenä olemisesta. Mutta useimmat, elleivät kaikki heistä, joiden kanssa olen keskustellut, niin ovat ajatelleet ja sanoneet, että voikunpa Jumala ei olisi valinnut meitä. Koska sen valitun kansan roolissa, sen tähden minä vaadin teidät tilille kaikista vääryyksistänne. He ovat saaneet omasta mielestäni kohtuuttoman kohtalon. Mutta kaikki nämä holokaustit ja se, mistä Jeesus itse puhui Luukkaan evankeliumissa 21. luku 23. jae. Hetkessä, jolloin hieman ennen kuin Jeesus pidätettiin, kuulusteltiin, ruoskittiin ja ristiinnaulittiin, hän puhuu Jerusalemin tuhosta. Ja hän sanoo, siis Luukas 21-23 näin: tähän maahan tulee suuri hätä, ja tätä kansaa kohtaa viha. Monet surmataan miekan terällä, ja toiset viedään vangiksi kaikkien kansojen sekaan. Ja vieraat kansat polkevat Jerusalemia, kunnes niille annettu aika täyttyy. Jumalan lupaus Raamatun kautta juutalaiselle kansalle on monimuotoinen, moniosainen. Siihen sisältyy valtavasti lupauksia. Mutta inhimillisesti ajatellen niihin lupauksiin ja niistä lupauksista aivan liian suuri osa on järkyttäviä. Sen tähden meidän kristittyjen tulisi ymmärtäessämme Israelin ja juutalaisen kansan tilanteen toteuttaa sitä kehotusta, mikä Jesaja 40. luvussa on: lohduttakaa, lohduttakaa minun kansani. Jumalan lupaus on ilmestyä juutalaiselle kansalle. Paavali kirjoittaa roomalaiskirjan 11. luvussa jakeesta 25 eteenpäin: veljet, jotta ette olisi oman viisautenne varassa, teidän tulee tuntea tämä salaisuus. Paavali kirjoittaa siis salaisuudesta. Paatumus, joka on kohdannut osaa Israelin kansasta, kestää siihen asti, kuin muista kansoista koottava määrä on tullut täyteen. Sen tapahduttua koko Israel on pelastuva, niin kuin on kirjoitettu: Sionista on tuleva pelastaja, hän poistaa jumalattomuuden Jaakobin jälkeläisistä. Ja tämä on minun liittoni heidän kanssaan. Minä otan pois heidän syntinsä. Evankeliumin torjuessaan he ovat Jumalan vihollisia, teidän tähtenne, mutta valinnan perusteella he ovat Jumalalle rakkaita isien tähden. Jumala ei peruuta lahjojaan eikä antamaansa kutsua. Tämä oli Paavalin ilmoitus meille, Uuden liiton kristityille, jotta me ymmärtäisimme. Israel elää paatumuksessa, mutta Jumala on koonnut sen takaisin lupauksensa mukaan. Ja seuraava vaihe juutalaisen kansan tulevaisuudessa, paitsi että se joutuu näköjään ja valitettavasti kärsimään naapureista, jotka vihaavat heitä. Se joutuu kärsimään kansainvälisestä yhteisöstä, joka YK:ssa on vuodesta 2015 alkaen antanut Israelille 2 kertaa
yli 2 kertaa niin paljon tuomitsevia päätöslauselmia kuin kaikille YK:n muille 192 jäsenmaalle yhteensä. Tätä kansaa kohtaa viha, sanoi Jeesus. Ja me näemme sen ei pelkästään Hitlerissä, ei pelkästään Venäjän pogromeissa, jotka 1800-luvulla olivat järkyttäviä. Me näemme sen täällä, tässä maassa, kampuksilla, politiikassa. Näemme sen polttopulloiskuina synagogiin, hakaristien ja antisemittisten tekstien maalauksina synagogien, juutalaisyhteisön rakennusten seiniin. Tätä kansaa kohtaa viha, sanoi Jeesus. Mutta niin kuin Paavali tuossa kirjoitti, tämä on minun liittoni heidän kanssaan. Minä otan pois heidän syntinsä. Juutalaisen kansan kohdalla odotus, lupaus Messiasta. Se on hieman erilainen kuin meillä. Me tiedämme ja uskomme, että Jeesus tuli, joka on se Jesaja 53 ilmoittama Messias. Kun olin erässä konferenssissa muutama vuosi sitten Jerusalemissa, olimme kutsutut Israelin silloisen presidentin Reuven Rivlinin residenssiin. Ja meitä oli sitten siellä koolla jonkinlainen joukko kristittyjä vaikuttajia. Ja presidentti Rivlin sanoi, tai siinä puheessa alkuvaiheessa sanoi näin, että niin ystävät, että te kristityt, te olette meidän parhaat ystävämme. Ja meillä on yhteinen odotus Messian saapumiseen. Ja kun Messias sitten palaa, niin kuin me ja te, juutalaiset ja kristityt uskomme, me juutalaiset kysymme häneltä, että Sir, have you been here before? Että Herra, oletko sinä ollut täällä aikaisemmin? Ja silloin selviää sitten kaikille, kuka on Messias. Se toivo, mikä juutalaista kansaa on yhdistänyt, on oikeastaan 2 asiaa. Ensi vuonna Jerusalemissa, jota he rukoilivat diasporassa 2000 vuoden ajan, joka alkoi toteutua sieltä 1800-luvun kansainvaelluksen myötä, mutta Jerusalem, josta Jeesus sanoi tuossa Luukkaan evankeliumissa, että se tulee olemaan vieraiden kansojen tallattavana tiettyyn hetkeen asti. Ja ystävät, tuo tietty hetki tapahtui 6. päivä kesäkuuta 1967, 6 päivän sodan myötä, jolloin juutalainen kansa sai koko Jerusalemin, vanhan kaupungin, Öljymäen, jonne Messias palaa, sai sen haltuunsa. Me elämme profetaalisia aikoja, huikeita aikoja. Lukekaa Raamattua, seuratkaa uutisia ja katsokaa, kuinka Jumalan ilmoitus toteutuu silmien edessä. Ja tähän sitten loppuun kappale, sävellys toivosta, Hatikva, joka kuvastaa sitä odotusta, mikä juutalaisilla ystävillämme